Hei, nimeni on Anna-Mari Hekkala. Olen kardiologi ja työskentelen ylilääkärinä Suomen Sydänliitossa. Tervetuloa kolesteroliluennolle. Aivan alkuun minulla on teille yksi huono uutinen kerrottavana. Eli professori Petri Kovanen, jonka piti olla tässä alun perin mukana, on valitettavasti sairastunut. Mutta heti perään voin kertoa kaksi hyvää uutista. Ensinnäkin tietojemme mukaan Petri Kovasen sairaus ei ole mitään vakavaa, vaan ihan perusflunssaa. Ja toiseksi olemme saaneet tänne toisen kolesterolihuippuasiantuntijan, dosentti Alpo Vuorion. Tervetuloa, Alpo. Kiitos. Alpo on tehnyt tutkimusuransa Petri Kovasen laboratoriossa tutkien kolesterolia monesta eri suunnasta, eikö vaan? Ja hän työskentelee työterveyshuollon erikoislääkärinä. Aivan todella hieno juttu, Alpo, että olet mukana. Lähdetään liikkeelle. Eli otsikko tälle luennolle on 10 faktaa kolesterolista. Meitä on täällä tänään 3 henkilöä esiintymässä. Eli Alpo ja minä käymme ensiksi läpi 7 faktaa. Yhdessä pidämme teille tämän luennon osittain keskustellen, jotta jaksatte kaikki kuunnella tätä kovaa asiaa. Sen jälkeen Sydänliiton ravitsemusasiantuntija Tuija Pusa esittää vielä 3 faktaa. Ja voitte arvata, että kyse on silloin ruoasta. Ja toivottavasti meille jää lopuksi aikaa myös vastata teidän kuulijoiden kysymyksiin. Meillä on tänään ennätysyleisö, ja nyt näen, että linjoilla on yli 500 ihmistä. Ja sen lisäksi parikymmentä sydänyhdistystä ympäri Suomen ovat järjestäneet katselutilaisuuksia tälle luennolle. Meillä on myös kehittämispäällikkö Mari Bleck-Vehkaluoto, joka voi tänne chat-kysymyksiin vastata aivan sitten lennostakin joihinkin kysymyksiin, koska todennäköisesti emme aivan kaikkia kysymyksiä ehdi tässä lopussa käsitellä, mutta toivotaan, että monia kuitenkin. Hyvä. Ensimmäinen fakta. Kolesteroli on välttämätön aine ihmiselle. Alpo, onko näin? Tänään haluttiin aloittaa tämmöisestä positiivisesta asiasta kolesteroliin liittyen, koska tuomme esiin varsin monta asiaa, jotka liittyvät sitten suonitautiin. Mutta näinhän se on. Kolesteroli on meille sellainen ihan perusrakenneaine monissa meidän elimistön toiminnoissa. Ja se on myös niin kuin moneen suuntaan varmistettu, että meidän kolesterolitaso pysyy riittävänä. Ehkä tässä kohtaa tahtoisin korostaa sitä, että usein kuulee, että onko nyt kun on tehokkaita hoitoja ja onko mahdollista, että vetävät tuon kolesterolin liian alas. Niin kyllä vastaus on se, että niin moneen suuntaan se on varmistettu meidän elimistössä, että kolesteroli ei mene meillä liian alas. Se on ehkä tärkein sanoma tästä, mutta toisaalta myös se, että kolesterolilla on myös tämä todella tärkeä tehtävä meidän elimistössä. Niin ja nimenomaan, että elimistö pystyy tekemään sitä kolesterolia. Tämä nimenomaan hyvä, että toit tämän esiin, koska monesti kuulee sydänpotilaillakin, kun on tehokkaat lääkkeet, että onko tämä nyt liian matala, mutta näinhän ei ole. Ei ole, ja me ollaan se todettu jo tämmöisillä, joilla lapsista saakka annetaan kolesterolilääkettä, niin heidän kehonsa kehittyy normaalisti, kasvu ei pysähdy tai hormonitoimintaan ei tule häiriöitä, että turvallista se on. Juuri näin. Ja sitten vaikka kolesteroli on se paha asia, joka käynnistää tämän valtimotaudin. Eli valtimotaudillahan tässä tarkoitetaan sitä, että valtimot, jotka vie verta kaikille meidän elimille, niin valtimoiden sisäpinta alkaa ahtautua, jolloin verenkierto heikkenee. Niin tämä kolesteroli aloittaa tämän prosessin, mutta toki on sitten paljon muitakin tekijöitä, jotka siihen vaikuttaa. Et perinteiset valtimotaudin riskitekijät, verenpaine, diabetes, tupakka, voivat aiheuttaa. Sydämessähän valtimotauti on sepelvaltimotautia, joka on suomalaisten yleisin sydänsairaus itse asiassa. Mutta on hyvä muistaa, että sitten on muitakin tärkeitä valtimotaudin riskitekijöitä. Siinä kuvassa näkyy oikealla esimerkiksi, mitkä on niin kuin viime vuosina yhä enemmän ymmärretty, myöskin stressitekijät ja,
Ja meillä naisilla vaihdevuosien jälkeen hän kolesteroliprofiili vähän muuttuu. Eikö vain, että vaikka olisi aikaisemmin ollut nuorena hyvätkin kolesterolit, niin sitten ne saattaa siinä keski-iän jälkeen muuttua huonommaksi. Kaiken kaikkiaan niin se kolesterolin niin kuin arvon lisääntyminen on tämmöinen elämänkaariasia, kunnes sitten saavuttaa lakipisteensä ja sitten hyvin iäkkään rupeaa ehkä sitten vähän laskemaan. Ja ehkä sellainen asia on hyvä, kun joskus aina tulee sellaisia kysymyksiä, ihmiset ottaa yhteyttä, että no, miten tämä mun kolesteroliarvo, onko se liian matala tai liian korkea lähinnä kysymys, mutta aina pitää peilata näihin muihin riskitekijöihin, jotta pystyy antamaan sen vastauksen. Tästä tuomme muutamia pointseja esiin. Juuri tässä näin. Myöhemmin. Nimenomaan, eli kokonaisuus aina ratkaisee. Kyllä. Mennään sitten seuraavaan faktaan, joka on. Veressä on kahdenlaista kolesterolia, pahaa ja hyvää. No tässä on se ikään kuin, kun ihmiset aina kysyy, että mitä se HDL-kolesteroli tekee, niin tämä paha tai haitallinen, mä käytän usein sitä, koska tuskinpa kolesteroli itse tietää olevansa paha, mutta haitallinen se on tämä LDL. Kolesteroli, niin sehän sinne seinämiin kertyy. Nyt meillä on sitten tämmöinen ikään kuin toinen kolesteroli, joka sitten toimii vastakkaiseen suuntaan, eli auttaa sitten tämän suonen seinämän puhtana pysymisessä. Eli siinä mielessä täällä on tämän hyvän kolesterolin merkitys, niin osittain tulee sillä lailla, että näette myöhemmin, että se kompensoi jonkin verran sitä, että tuo huono kolesteroli tai haitallinen tai paha kolesteroli on korkea. Ja niin kuin sanoit, niin tämähän on tämmöinen niin kuin vuosikymmenienkin kuluessa tapahtuva prosessi, tämä kolesterolin kertyminen, mikä tämä mielestäni aika hyvin osoittaa. On, ja jos ajatellaan sitä, niin tuossa nyt on tämmöinen ihmisen elämänkaari tai iät tuolla alhaalla, ne on tietysti ohjeelliset jollakin, tämä voi olla nopeampikin ja tulla jo varhaisemmassa vaiheessa, mutta ennen kuin ollaan ihan tuossa vaiheessa, että tuo oikean puolen, jossa on tämmöinen repeämä, niin saatetaan sitten olla tuollaisessa vaiheessa, jossa on jo jotakin ahtaumaa, joka sitten tulee esimerkiksi rasituksessa esiin ja tyypillisenä rintakipuna tai muuna vähän epämääräisempänä oireena. Näin. Ja sitten tosiaan tämmöinen sydäninfarktihan tapahtuu sitten, kun tämmöinen kolesterolin plakin pinta repeää, ja se voi tulla semmoisenkin kohtaan, missä tuo ahtauma varsinaisesti ei ole vielä kovin kaiso. Siinä on kurjaa. Joo. Näin, sitten yritämme saada slaidin vielä vaihtumaan seuraavaksi. Mutta ei taida liikkua. No niin. Kolmas fakta. Korkea kolesteroli ei tunnu missään. Eli tavallaan niin kolesteroli, hiukkasiahan ei kukaan voi verenkierrossaan tuntea. Paitsi sitten, kun ollaan jossain tilanteessa. No tässä on se äsken kuvattu tilanne, jossa tuollainen kolesteroliplakki repeää ja siellä olisi vielä tilaa verelle virrata siellä suonessa, mutta sitten siihen tulee vielä tämmöinen verihyytymä tämän repeämisen lisäksi. Ja siinä kohtaa tapahtuu se, voi olla ohi menevä tai sitten tällainen, joka tukkii sen suonen sillä lailla, että tulee tämmöinen lihaskuolio sinne sydämeen ja puhutaan silloin ihan sydäninfarktista. Juuri näin. Ja nyt kun meillä sepevaltimot tutkimusmenetelmät ovat aika paljon kehittyneet, niin varjoainekuvauksessa ruvetaan varjoainetta sinne suonten sisälle ja katsotaan sitten röntgenputkella otetaan kuvat ja nähdään sitten, että kuinka auki tämä suoni on. Ja siinä nähdään ne kaventumaosat, mutta sitten meillä on tullut sepevaltimoiden tietokonekuvaus, jolla nähdään taas enemmänkin sitten niitä kalkkeja, joita esimerkiksi tässä kuvassa on tämä suonen ulkopuolelle pullistunut muutos, että siellä voi olla sitten ne kalkit, jotka näkyy tietokonekuvassa, vaikka sitten varjoinnin voikin kardiologi katsoa, että ne on aika avoimet nämä röörit niin sanotusti.
Joo, näin tämä kehittyy, tämä kuvantaminen. Koskaan saa vaihtumaan. Ja tässä on ehkä näitä uutisiahan aina silloin tällöin näkee, että tietenkin nykypäivänä sydäninfarktin hoito on kehittynyt hyvin pitkälle ja kun, jos joutuu sairaalaan infarktin vuoksi, niin lähes kaikille tehdään välittömästi varjoainekuvaus ja mahdollisesti palolaajennus, mutta edelleen sydäninfarktin ensimmäinen oire on valitettavan usein sydänäkkikuolema. Kyllä, mutta toisaalta kun käy näiden ihmisten läpi näitä noita, niin aika monessa tulee sellainen, että on ollut jotain huolta, mutta ei ole sitten ikään kuin lähdetty tutkimaan, ja tämä on se toinen puoli. Se on ihan totta, että useimmiten jälkikäteen ajateltuna, kun on sairaalastakin hoidetaan infarktin vuoksi, niin sitten kun käydään läpi sitä tarinaa, niin siellä on ollut muutamien päivien ajan jotain ennakkomerkkejä kyllä olemassa, mutta sitten vaan ei ole niistä otettu vaaria. Fakta numero 4. Yksi mittauslukema ei välttämättä kerro kaikkea. Ja näinhän se on, että kolesteroliarvot selviää vain mittaamaan. Niin kuin äsken todettiin, niin se korkea kolesteroli ei tunnu mitenkään sinällään ennen kuin tulee sitten sairaustapahtuma. Että ne täytyy mitata. Ja perinteisestihän tässä mittauksessa mitataan se kokonaiskolesteroli, LDL ja HDL, mistä kerroit, ja sitten myös triglyceridit. Ja usein pyydetään, tai laboratoriossa aina käsketään se paasto ottamaan 12 tuntia, mutta itse asiassa viimeaikaiset hoitosuositukset sanoivat, että se paasto ei niinkään ole välttämätön. Että sehän on vain tämä triglyceridiarvo, mihin se ruoka jonkin verran, jos on äskettäin syönyt, niin vähän vaikuttaa, eikö vaan? No näin on. Kyllä me sillä lailla ollaan vähän konservatiiveja, että me usein edelleenkin kehotetaan, että on paastonneena, mutta hyvä muistaa, että jos nyt on joku syy, että esimerkiksi pitkä matka sinne laboratorion tai muuta, otetaan se sitten mieluummin se vastaanotoyhteydessä, eikä venytetä sitä asiaa. Se on juuri näin. Tämähän on sellainen asia, mikä usein ihmisillä niin kuin viivästyttää sitä laboratorion hakeutumista, kun ei tahdo niin kuin löytyä sellaista hetkeä, että voisi olla paastota. Ja sitten meillähän on sydänpiireillä ja sydänyhdistyksillä kolesterolimittauksia, jos mittataan vaikka kokonaiskolesterolia, niin vaikka se tapahtuu ilta-aikaan jossain tapahtumayhteydessä, niin se on ihan luotettava, ihan varteenotettava lukema. Ja silloin, kun jos meillä on lääkehoito tavallisimmin statiinilääke näihin kohonneeseen kolesteroliin, niin se lääkehoidon kohde meillä on LDL. Eli erityisesti sitä sitten tarkkaillaan, että miten se muuttuu. No, monta kertaa tulee näitä kysymyksiä, että eikö nyt voitaisiin operoida vaan sillä vaikka kokonaiskolesterolilla, mutta tässä on tietty viisaus, kun näitä mitataan näin, että meillä tulee sitten myöskin tämä hyvä ja kolesteroli ja sitten LDL-kolesteroli ja sitten tämä triglyceridiarvo. Jos nyt katsotte tätä esimerkkiä, siellä nyt on tuommoinen ympyrä, että vaara vaanii, ja se vaara näyttää vaanivan tätä henkilöä, joka on oikealla puolella. Ja minkä takia se vaanii? Jos nyt katsotaan vaan sitä haitallista LDL- tai pahaa LDL-kolesterolia, niin näyttäisi, että ovat hyvinkin samanlaisia. Niin kuin. Mutta luultavasti tämä oikeanpuolimmainen joko ravitsemuksen vuoksi tai sitten ehkä ylipainon vuoksi, niin hänellä onkin tämä triglyceridiarvo jonkin verran suurentunut. Ja sitten hänellä vastaavasti juuri ehkä vastaavista asioista painon vuoksi tai muuten tämä hyvä kolesteroli on matala. Eli siinä näyttäisi olevan kaksi aika samanlaista henkilöä, mutta ehdottomasti tämä oikeanpuolimainen, niin hänen kohdallaan pitäisi sitten miettiä jo, että mitä tehdään. Ja tämä vasemmanpuolimainen, niin voidaan sanoa, että ei ole hoidon tarvetta näin lähtökohtaisesti, jos ei nyt muita riskitekijöitä ole. Niin, ja nimenomaan tämä HDL-kolesteroli on sellainen, kun meillähän ei ole mitään lääkettä tarjota siihen, että se on vaan niin kuin elintapa-asiat, ehkä laiduttaminen, jos tupakoinnin lopettaminen, ne pehmeät rasvat, mistä Tuija kohta puhuu, että tällaiselle henkilölle sitten pitäisi antaa sitä elintapavinkkiä, että miten ne saisi muuttumaan. Ja tosiaankin nämä tavoitearvothan tosiaan, niin kuin
otin esiin, niin nämä, kun mitataan, niin täytyy huomioida se kokonaisuus, ja ne voi olla ne tavoitearvot erilaiset eri ihmisillä tai ovatkin. Eli tällä kuvalla vaan halutaan näyttää sitä, että kun puhutaan preventiosta, eli valtimotaudin tai tapahtumien ehkäisystä, niin tämä primääripreventio siellä vasemmalla, niin sehän tarkoittaa sitä, että kyseessä on tämmöisiä henkilöitä, joilla ei vielä ole valtimotautia, esimerkiksi lapset, nuoret aikuiset, jolloin tavoitearvot kolesterolissa on erilaiset kuin sellaisilla, jotka kuuluvat esimerkiksi seuraavalle portaalle, että on jo vähän enemmän ikää ja tosiaan vuosikymmeniä tietyt elintaparasitteet, ehkä tupakka, kehittynyt diabetes, ja silloin ne tavoitearvot on vähän matalammat, puhumattakaan näistä ylimmällä portaalla olevista henkilöistä, joilla on jo sairaus. Meillä kardiologin vastaanotolla esimerkiksi just infarktin sairastaneet potilaat, kun pitäisi laittaa kaikki jarrut päälle, että nyt ei vaan ne valtimot sairastu yhtään enempää, niin silloin ne kolesteroliarvotkin halutaan, että ne on matalat, niin kuin halutaan, että henkilöt lopettaa tupakoinnin ja verenpaine on sopiva. No uskon, että usein tuottaa hiukan hämmennystä, kun ihmiset itse katsoo näitä erilaisia tämmöisiä mahdollisuuksia katsoa sähköisesti, ja siellä on sitten tämä viritetty tämä, että ilmoittaa, että onko kolesteroli liian korkea tämmöisen normaaliväestön mukaan. Ja sitten voi saada virheellisesti käsityksen, että se on ihan riittävästi hoidettu, mutta siinä ei ole otettu vielä huomioon näitä riskitekijöitä. Kyllä. Ja silloin voi tullakin eri vastaus, kun menee lääkärille ja kysyy, että mikä tässä on, kun kartoitetaan tämä tausta. Juuri näin, että näin sydänlääkärinä voi todeta, että aina silloin tällöin törmäsi, että henkilö on, niin kuin, on mitattu ne kolesteroliarvot ja ne näyttää niin kuin laboratorioviitearvoihin nähden ihan hyvältä. Joo. Mutta, ja henkilö on saattanut lopettaa lääkityksensä, kunnes sitten onneksi pääsee sitten sydänlääkärin vastaanotolle ja voi kertoa, että ei kyllä sinulle tämä lääke on erittäin, tämä on niin kuin hengen kannalta tärkeä lääke. Että ne voi olla vähän hämääviä tosiaankin. No sitten fakta 5. LDL-hoitotavoitteet ovat yksilöllisiä, tästä me jo tuossa vähän puhuimmekin. Eli meillä on erilaisia riskiluokkia, ja tähän me olemme ottaneet vain kaksi korkeinta riskiluokkaa. Ja sinne erittäin korkeassa riskissä tämä tarkoittaa sitä, että näillä henkilöillä on erittäin suuri vaara saada, esimerkiksi jos on jo todettu sepelvaltimotauti, on vaara saada uusi sydäninfarkti. Ja toisaalta henkilöt, jotka on sairastanut diabetesta pitkään tai on FH-tautia, riskitekijöitä, FH-taudista puhutaan vähän lisää. Ja sitten korkean riskin potilaat, joilla sitten on, saattaa olla diabetes ollut vähemmän aikaa tai on merkittävästi korkea kolesteroli ja vielä verenpainetta, niin nämä tavoitteet on erilaiset. Eli tässä taulukossa nähdään näitä, mistä just äsken puhuimmekin, että jos on tämmöinen matalan riskin potilas, että on niin kuin, ei ole mitään sairauksia ja tosiaankin terveelliset elintavat muuten, niin sitten se on ihan ok, että LDL on siinä 3 hujakoilla tai näin. Ja sitten jos mitä enemmän on näitä riskitekijöitä, niin sitä matalammalle tasolle pitäisi pyrkiä. Hyvä asia on se, että kun tuossa kohta puhutaan näistä hoidoista, niin voi sanoa, että meillä on nyt ne kaikki välineet, joilla voisi sanoa, että lähes kaikki, jos ei nyt tule yllätyksiä, niin saadaan näihin hoitotavoitteisiin. Se on sitten eri asia, että he ovat hakeutuneet hoitoon ja sitten on päästy sitten tähän yhteisymmärrykseen lääkityksestä, mutta meillä on ihan hirveän paljon paremmat mahdollisuudet nykyään hoitaa kuin vielä muutama vuosikin sitten. Se on ihan totta, että vaihtoehtoja on paljon. Ja sitten siirrytään fakta 6. Lääkehoidon mahdollisuuksia on monia. Ja täällähän meillä yleensä ensisijaisesti käytetään aina statiinia siinä vaiheessa, kun lääkehoitoa tarvitaan. Statiinithan on tulleet jo 80-luvun lopulla käyttöön, eli nämä on ollut yli 30 vuotta käytössä nämä statiinilääkkeet. Ja sitten meillä löytyy muutakin, sitten yhdistetään tämmöinen etsetimibi-niminen lääke, joka estää sitten kolesteroli-imeytymistä suolistosta. Ja on tullut uusia lääkkeitä, PCSK9-estäjät, joilla on ihan oma vaikutusmekanisminsa. Ja sitten tähän haluttiin tuoda esiin vielä tämä punariisi, jota me niin kuin lääkäreinä emme suosittele. Että niissähän on vähän tämmöistä statiinin kaltaista ainetta, mutta ne on ravintolisiä, eli tuotteesta ei tiedetä sen tarkemmin, että mitä siellä aina sisältää, ja ne määrät vaihtelee ja näin. Että ne ei ole tavallaan niin kuin,
ei kuulu meidän tuota noin niin valikoimaan. Niin, silloin kun vakavaa tämmöistä ennaltaehkäisytyötä tehdään, niin me halutaan tietää, että mihin se asettuu se LDL-kolesteroli. Jos me sitten toimitaan sellaisella preparaatilla tai ravitsemuksella, jossa me ei tiedetä yhtään, mikä se vaikutus on, sitten ollaan vähän huonolla jäljellä kyllä. Joo. Tässä on näitä statiinivaihtoehtoja, eli tosiaankin niin tämä on tuolta käypähoitosuosituksesta tämä taulukko, ja näitähän on tosiaan 6 vaihtoehtoa, ja niin kuin hoito on yksilöllistä. Eli tässäkin kohtaa sitten käytännön työssä on huomannut, jos joku statiini tuntuu, että se ei sovi, että tulee esimerkiksi lihaskolotusta, sehän on ehkä se tavallisin, mitä potilaat kokee, että tämmöistä lihassärkyä, ilman että siitä tulisi varsinaisesti tämmöistä myopatiaa, eli lihasvauriota, mutta voi olla kaikenlaisia tuntemuksia, niin nämä oireet kannattaa kyllä lääkärille, niin kuin omalle lääkärille sanoa ihan rehellisesti, niin sitten se lääkäri voi miettiä ja vaihtaa sitten toiseen valmisteeseen, koska näillä on erilaisia, vähän erilaisia metabolia reittejä ja muuta, niin jos yksi valmiste ei sovi, niin sitten joku toinen voi sopia paljon paremmin. Kaiken kaikkiaan mielellään korostaa sitä, että statiinit on hirveän turvallisia lääkkeitä. Kyllä. Olkoonkin, että ihmisillä jonkin verran on epäluuloja ja joutuu tätä, mutta kyllä se perussanoma on se, että näitä on, niin kuin kuulitte, käytetty 30 vuotta ja en tiedä kuinka monta miljoonaa ihmistä näitä on jo käyttänyt. Meillä on paljon tietoa näistä. Joo, näin on. Se pitää paikkansa. No sitten iäkkäätkin hyötyvät lääkehoidosta. Et useinhan kuulee just tämän, että jos on jo reilusti eläkeikäinen ja yli 80-vuotias vaikka, niin miten sen statiinin kanssa, että onko sille enää tarvetta? Niin, meillä oli aika pitkään sellainen tilanne ja osittain vieläkin, että on niin kuin tutkimuksesta puutetta, ei ole tutkittu hyvin iäkkäitä ihmisiä, mutta tämä tutkimusvaje on ikään kuin täyttymässä. Ja voisi sanoa, että sellainen yhteinen yleisymmärrys, jos katsotaan tämmöisiä kansainvälisesti julkaistuja katsauksia, on se, että iäkkäät henkilöt, esimerkiksi joilla nyt on sitten kuitenkin merkittävästi suuri LDL-kolesteroli ottaen huomioon heidän riskitekijänsä, niin heitä kannattaa hoitaa. He on itse asiassa alihoidettuja. Ja tällöin voisi sanoa, että elämän laatua voidaan näin niin kuin yrittää varmentaa. Ja silloin tämmöinen sairaskohtaus kuin sydäninfarktihan on usein iäkkäälle ihmiselle suuri muutos elämässä. Ja se ehkä siirtyy sitten myöhäisempään tai ehkäistyy. Joo, ja Suomessa on geriatrit tehneet laajan tutkimuksen niin kuin dementian muistisairauksien ehkäisemisestä ja havaittiin, että kun hoidetaan paine, kolesteroli hyvin ja ravitsemus on monipuolista ja ihmisiä kannustetaan liikkumaan ja tekemään vielä tämmöisiä kognitiivisia harjoitteita, niin jopa muistisairauden eteneminen pystyttiin pysäyttämään, koska valtimot vievät myös aivoihin verta ja me halutaan tietenkin pitää nämä röörit, verisuonet hyvässä kunnossa. Eli lähtökohtaisesti näin juuri. Sitten fakta 7. Korkea kolesteroli voi olla myös perinnöllistä. Ja tässä kohtaa katsotaan ensin tällainen pikkuinen video ja sitten Alpon kanssa vielä vähän jatkamme tästä eteenpäin. FH-tauti periytyy. Tunne sukusi tarina. Minnan isä eli terveellisesti, mutta kuoli sydäninfarktiin jo 45-vuotiaana. Minnan kolesteroli on aina ollut korkea. Hän tutkitutti itsensä FH-taudin varalta ja kävi ilmi, että hän on perinnyt taudin, todennäköisesti isältään. Jos toinen vanhemmista kantaa FH-tautigeeniä, se periytyy lapsille 50% todennäköisyydellä. FH-tauti altistaa varhaiselle valtimotaudille. FH-tautia sairastavan elimistöstä LDL-kolesteroli ei poistu normaalisti, joten sitä voi kulkea veressä liikaa. Tämä lisää sydäninfarktin riskiä jopa 10-kertaisesti terveeseen ihmiseen verrattuna. Koska tauti on periytyvä, Minna tutkitutti myös lapsensa Eetun. Häneltäkin löytyi geenimuunnos. Varhain aloitettu lääkitys yhdistettynä terveellisiin elämäntapoihin
voi laskea Eetun riskiä saada sydäninfarkti elämänsä aikana samalle tasolle kuin FH-tautia sairastamattomillakin. Tiedä kolesterolisi ja tunne sukusi tarina. Jos sinulla todetaan FH-tauti, muista huolehtia sukulaisistasi ja kertoa asiasta. Näin kaikki voivat saada apua ajoissa. Näin, laitetaan muutama slaidi vielä tästä asiasta. Eli FH-tauti on tällainen sairaus, jossa kolesteroli on hyvin korkea. Se on niin kuin lapsuudesta lähtien. Niin kuin vaan tämä on sinulle erittäin tuttu aihe. Näinhän se on itse asiassa vielä jo sikiökehityksen aikana se on jo suurentunut ja tästä seuraa sitten näitä mitä tuossa hyvin toteutetussa filmin pätkässä oli myös, että suonet kärsivät varsin nuorena. Joo, ja tässä olikin kysymys, että miten FH-taudin voi tutkia, että onko se, niin kyllä se on lähtökohtahan on kolesterolimittaus. Eli toki pitää olla korkea kolesteroli, ja tässä on laitettu tässä slaidilla tämä LDL-kolesteroli yli 5, mutta siinäkin tähän ei mikään absoluuttinen raja, että sehän voi olla jotain muutakin. Ja tosiaankin niin, usein tällaisissa perheissä on siellä edeltävillä sukupolvilla ollut näitä sydäninfarkteja tai aivoinfarkteja varsin nuorella iällä, sanotaanko varhaisessa keski-iässä. Näin on. Mutta ei välttämättä sitten ole silloin, kun on ollut se niin. tutkittu. Et meillä on yhä, niin kuin kannattaa muistaa, niin suuri osa diagnosoimatta niin. ja tutkimatta. Se on. Että siinä mielessä tämä on ajankohtaa. Kyllä. Ja tässä onkin tämmöinen Suomen kartta meillä, koska täällä on vähän erilaista perimää eri puolelta. Ja nämä geenimutaatiot, mitä voi tutkia sitten verikokeilla, niin ne on saanut vähän oman nimensä sen perusteella, eikä vaan, että mistä Suomeen on ensimmäisen kerran löytyy. Joo, että meillä on apuna paitsi tuo, että me ruvetaan epäilemään sen sukuhistorian perusteella ja sitten tämän hyvin korkean LDL-kolesterolin perusteella sitä, että jospa tässä on tämmöinen familiaarinen hyperkolesterolemia tässä suvussa, niin me voimme ottaa geenidiagnostiikkaa avuksi. Jos nyt katsotaan tuolta esimerkkinä vaikka tämä Etelä-Suomen tilanne, niin siellä on noin 3/4 saadaan selville, kun tutkitaan tätä mutaatiokirjoa. Tähän tehdään verikokeilla ja sitten samasta näytteestä tutkitaan kaikki mutaatiot. Niin. Ja täällä saadaan varmistus sitten tälle asialle. Ja tässä on joku jo kysyikin, että miten sinne geenitestiin nyt sitten pääsisi. Mutta tietenkin, että jos on epäilys ja korkea kolesteroli, niin sehän voi tehdä vaikka terveyskeskuksessakin. Varmasti. Ja siinä kuitenkin niin kun ensin tutkitaan näillä niin sanotulla perinteisillä menetelmillä selvitetään sukua ja LDL, ja voi tietysti ihmisen oma aktiivisuus on tässä kyllä hyvin tärkeä. Kyllä, näin juuri. Ja kohonnut kolesteroli voi olla myös muilla tavoilla periytyvää, eli keskustelin tässä taanoin professori Markus Perolan kanssa, joka on geenitutkija, ja hän kertoi juuri, että kolesterolin imeytyminen suolistosta on hyvin periytyvää, eli henkilö, jolla on jonkin verran kohonneet kolesterolit, ei ehkä niin paljon kuin FH-taudissa, ja on terveelliset elintavat, hoikka ja syö terveellisesti, ja siltikin on vähän kolesteroli koholla, niin se voi olla sitten tällainen tausta siellä. Kyllä. Niin kuin esimerkiksi allekirjoittaneella. Niin. Näin. Kyllä. Hyvä. Ja nyt siirrymme eteenpäin faktaan 8, ja tässä vaiheessa vaihtuu esiintyjäksi ravitsemusasiantuntija Tuija Pusa. Ole hyvä. Joo, kiitos Anna-Mari. Joo, hei vaan kaikille. Tuija Pusa ja toimin ravitsemusasiantuntijan täällä Sydänliitossa. Ja mun tavoitteena olisi tässä nyt kertoa se tarkemmin, että mitä se käytännössä se hyvä syöminen on, kun halutaan alentaa LDL-kolesterolipitoisuutta veressä. Ja lähdetään tarkastelemaan sitten näitä ruoka-asioita.
tähän alkuun, vaikka puhuttiin faktasta, että rasvan laadulla on väliä, niin otetaan ensin tämmöinen koostekuva siitä, että millä kaikilla ruokatekijöillä voidaan vaikuttaa nimenomaan siihen haitalliseen LDL-kolesteroliin. Ja oikeastaan keskeisimpänä tekijänä voi sanoa, että on rasvan laatu, kovan ja pehmeän rasvan suhde. Mutta myös kuitu vaikuttaa, ruoan kolesteroli vaikuttaa, kahvin laatu vaikuttaa ja vielä kasvisteroli ja stanolituotteilla voidaan vaikuttaa LDL-kolesterolipitoisuuteen. Mutta lähdetään katsomaan tarkemmin tuota rasvan laatuasiaa. Kova rasvan korvaaminen pehmeillä on yksi keskeisimmistä ruokavaliotekijöistä. Se parantaa kolesteroliarvoja, eli voit sanoa käytännössä, että kova rasva suurentaa LDL-kolesterolia ja pehmeä rasva puolestaan pienentää sitä haitallista LDL-kolesterolia, mutta myös se vaikuttaa insuliinin toimintaan elimistössä, vähentää matala-asteista tulehdusta ja verihyytymien syntymisalttiutta. Eli sillä on monenlaisia vaikutuksia elimistössä ja valtimoterveydessä. Elimistö tarvitsee ruokavaliosta rasvaa, mutta sitä kovaa rasvaa me emme tarvitse. Siellä pehmeässä rasvassa on myös tämmöisiä välttämättömiä rasvahappoja, joista elimistö valmistaa tärkeitä ainesosia elimistön käyttöön. Ja sitten siellä löytyy myös näitä rasvaliukoisia vitamiineja, eli siinä mielessä pehmeä rasva on hyvä valinta. Me on tämmöinen yleinen suositus, että rasvan laadusta, että kova rasvaa enintään kolmasosa, kovaa eli tyydyttävää, ja ainakin 2/3 pehmeää eli tyydyttämätöntä rasvaa. Tämä suhde kannattaa pitää mielessä tämän luennon aikana, koska me palataan tähän aika monta kertaa. Eli maksimissaan kovaa rasvaa 1/3 rasvasta. Kurkataan ensin sitä, että mistä suomalaiset saa nyt tätä kovaa rasvaa, tyydytöntä rasvaa. Ja THL:n FinRavinto-aineisto kertoo meille siitä, että oikeastaan niin kuin nämä liharuuat, makkara, voi ja voi kasviöljyseokset, juustot, leivontatuotteet sekä makeat että suolaiset on ihan keskeisimpiä kovarasvan lähteitä, plus sitten nämä maitovalmisteet, erityisesti kerma, rasvaiset juustot esimerkkinä. Eli siinä on ne keskeisimmät kovarasvan lähteet suomalaisessa väestössä keskimäärin. Mutta tarkastellaan sitten vähän semmoisella silmälaseilla, että miten sitten ruokien rasvanlaatu ylipäätään verrattuna tähän 1/3 suositukseen. Tuo 1/3 on kokonaisruokavaliolle tarkoitettu suositus, mutta me voidaan oikeastaan niillä samoilla silmälaseilla tarkastella sitä yksittäisiä elintarvikkeita myös. Ja tuolta ylhäältä kun aloitetaan, niin rypsiöljy, muut kasviöljyt, pähkinät, siemenet, oikeastaan niin kuin kaikki kasviperäiset tuotteet, niiden rasvanlaatu on aivan erinomainen. Tuo punainen palkki kertoo sen, että paljonko siellä on kovaa rasvaa, ja tuo vihreä palkki kertoo, paljonko siellä on pehmeä rasvaa suhteessa, eli prosentuaalisesti. No siellä kasvirasvojen joukossa on sitten näitä mustia lampaita, eli kookosöljy, niin kuin huomaa, että siellä on lähes kaikki rasva on kovaa, haitallista rasvaa. Samoihin lukemiin menee palmuydinöljy, ja palmuöljyssä on suurin piirtein puolet tuo punainen palkki tuosta palkin pituudesta, eli kova rasva on runsaasti. Sitten näitä muita tämmöisiä näkyviä rasvoja, niiden rasvan laadusta, juoksevat margariinit, tarkoittaa tässä tämmöisiä pullossa olevia leivonta- ja ruoanvalmistusmargariineja. Niiden rasvan laatu on hyvä, koska aika usein se valmistusaine on rypsiöljy siellä. Rasiamargariineihin yleensä on jouduttu lisäämään hieman esimerkiksi kookosöljyä tai palmuöljyä tai jotain muuta kiinteää rasvaa, jotta se saadaan vähän kiinteämpään olomuotoon. Sen takia siellä on vähän enemmän pitempi punainen palkki, vähän enemmän kovaa rasvaa, mutta vieläkin ollaan niin kuin tuolla hyvällä puolella, eli alle 1/3 rasvasta on kovaa. Mutta sitten mennään näihin voi-kasviöljyseoksiin, eli siellä on voita ja sitten siellä on öljyä, mutta se öljyn määrä on sen verran pieni, että niiden rasvan laatu ei näytä hyvältä ainakaan tämän kolesterolin suhteen. Ja sitten on käärinmargariinit ja voirasva, jossa on tosi paljon kovaa rasvaa. Eli kaikki, missä on maitorasvaa, on tuota voirasvaa, niin sieltä löytyy sitten kovaa rasvaa. Se on oikeastaan suhteessa just päinvastoin, mitä se suositus on. Eli siellä on hyvin paljon kovaa rasvaa. No sitten kun mennään näihin piilorasvalähteisiin, niin kalat on hyviä pehmeä rasvan lähteitä, siipikarjatuotteet, mutta sitten kun mennään näihin nelijalkaisiin eläimiin, niin sitten kova rasvan määrä nousee yli tuon 1/3 suositellun määrän. No sehän ei tarkoita sitä, etteikö näitä tämmöisiä, missä on paljon kovaa rasvaa, saisi syödä ollenkaan, vaan ehkä enempi arkikäytössä on hyvä käyttää tämmöisiä, missä on pitkät vihreät pylväät, ja ehkä nämä sitten harvemmin tai vähemmän käytettäväksi sopii sitten tämmöistä, missä on punaiset pitkät pylväät. Tai sitten sit käyttää niitä vähärasvaisempina versioina. Eli valitsee esimerkiksi lammastuotteista tai nautatuotteista niin vähempirasvaisia vaihtoehtoja. Mutta tämmöinen näkyvien rasvojen suhteen hyvä nyrkkisääntö on jääkaappilämpötila. Se, mikä jääkaapissa
on kiinteä ja kovaa, niin kuin esimerkiksi voipaketti tai kookosöljypaketti tai kookosrasvapaketti, niin ne on myös sitten kovia, eli tyydytöntä rasvaa runsaasti sisältäviä. Kun taas sitten öljyt on juoksevia, valuvia, niin ne on myös pehmeitä rasvoja sisältäviä tuotteita. No, mistä sitten tunnistaa, jos ihan jääkaapilämpötilaa ei kaikkea voi käyttää, niin pakkausmerkintä kertoo sen, että mikä sen tuotteen rasvan laatu on. Itse käytän tämmöistä sääntöä, että kun lasken tuossa tyydytyntä rasvaa määrän, kerron sen kolmella. Jos se luku jää pienemmäksi kuin tuo kokonaisrasvan määrä, niin silloin kyseessä on hyvän rasvanlaadun omaava tuote. Eli käytännössä voi sanoa, että sydänmerkki on silloin paikallaan. Ja tämä on semmoinen, mitä voi hyödyntää sitä aina, kun kaupassa käy. Ja tässähän käytännössä sitten ratkaisee sen, että käytänkö tuotetta 10 grammaa päivässä vai käytänkö 300 grammaa päivässä. Jos tuotteessa on vähän isompi tai huonompi rasvan laatu, niin silloin sitä kannattaa käyttää vähemmän tai valita semmoinen, missä on parempi rasvan laatu. Kurkataan sitten vähän tarkemmin yksittäisten elintarvikkeiden merkitystä kokonaisuuteen nähden tai ylipäätään sitä, että minkälaisia rasvanlaatupylväitä sieltä löytyy. Ja tässä on sama kaava, punaisella on noin kovat rasvat ja vihreällä on pehmeät rasvat yhteensä. Ja tämmöinen esimerkki, jossa muuten ihan terveellinen hyvä ruokavalio, mutta sitten leivän päällä käytetään noin 5-6 teelusikkaa yhteensä päivässä levitettä. Jos se on voita, niin tuolla vasemmalla puolella pylväikössä näkyy sen rasvanlaatu. Ja niin kuin huomaatte, niin tämä kolmasosasääntö ylittyy reippaasti. Jos se vaihtaa oivariiniin, niin vieläkään ei päästä suositukseen. Mutta sitten kun se vaihtaa margariiniin, niin tyydyttyneen rasvan osuus pienenee jopa 35%. Eli ihan yksittäisen levitteen vaihdolla saa aikaan isoja muutoksia kokonaisuudessa. No sitten maidollakin on väliä. Eli täysmaitoa, jos 3 lasia juo päivässä, niin kovarasvan määrä karkaa aika suureksi. Tuossa voisi käyttää vaikka vertailun vuoksi semmoista, että naisilla suurin piirtein 20 grammaa tyydyttyntä rasvaa, miehillä ehkä millään alle 30 grammaa olisi semmoinen suurin piirtein raja, mihin voisi verrata. Ja jos täysmaito on se maitovalinta päivittäin, niin silloin kovarasvan saanti sieltä kasvaa todella suureksi verrattuna esimerkiksi rasvamaitoon, joka on minusta sydänmerkkituote. No juustollakin on merkitystä. Tässä on esimerkkinä erilaisia juustoja. 5 viipaletta päivässä kun nauttii, niin kermajuustona kertyy aika paljon kovaa rasvaa enemmän kuin jos se oli tämmöistä sydänmerkkituotetta, jossa rasvan määrä on selkeästi pienempi. Tai sitten jos olisi tämmöinen tuote, jossa rasvaa on korvattu, maitorasvaa on korvattu esimerkiksi rypsiöljyllä, niin kuin tässä esimerkkinä on tuo Julia 17 juusto. Nyt on tullut myös markkinoille aika paljon tämmöisiä juustoja, joissa on kookosrasvaa, ja niiden rasvanlaatu valitettavasti on aika huono. Sieltä löytyy joitakin tämmöisiä vegetuotteita, joissa se rasvanlaatu on vähän parempi kuin pelkästään kookoksessa, mutta ne ei ihan yllä näiden tavallisten Julia 17 ja rypsiöljypohjaisten juustojen sarjaan. Eli tarkkana kannattaa niiden pakkausmerkintöjen kanssa olla. Sitten vielä otin tähän esimerkkinä muutaman välipalautteen. Näitä on tosiaan kaupan hyllyssä tullut aika paljon lisää viime aikoina. Ja tuossa vasemmalla puolella turkkilainen jogurtti ja vertailun vuoksi 2 litraa olisi tämä annos, missä voidaan verrata sitten niitä kovarasvan saantia ja kokonaisrasvan saantia näistä tuotteista. Sitten siinä on kookosvälipala vieressä, eli rasvaa on vähemmän, mutta kovarasvaa on tosi paljon. Tuollainen perinteinen jogurtti, sitten on rasvaton jogurtti ja kauravälipala. Ja nämä 2 viimeistä on sellaisia, jotka saisi sydänmerkin, koska siellä ei ole sitä kovarasvaa todellakaan kovin paljon. Ja kauravälipalassa vielä sitten on pehmeää rasvaa mukana enemmän kuin esimerkiksi noissa muissa jogurteissa. No mistä sitten sitä pehmeää rasvaa sitten saisi, niin salatin kastike on yksi sellainen hyvä sääntö, koska salattiahan on hyvä syödä jokaisen ja kasviksia muutenkin. Varmaan moni muistaa, että salatin kastikkeiden piti aikanaan olla hyvin vähän rasvaisia ja käytiin paljon mehukastikkeita ja jogurttikastikkeita, mutta nykyään suositellaan kyllä ihan pehmeän rasvan saannin varmistamiseksi sitä, että käytetään tämmöisiä öljypohjaisia salatinkastikkeita. Ja tuossa on muutama esimerkki. Majoneesipohjainen ranskalainen salatinkastike tai sinappipohjainen öljykastike. Tai voi käyttää myös ihan pelkkää öljyä salatinkastikkeena. Näin tulee sitä pehmeää rasvaakin sitten varmuudella vähän enemmän. No tässä on esimerkki sitten siitä, että miten yhdellä aterialla voi tehdä rasvan laaturemonttia. Siinä on nätisti tuonne lautasmallin mukaisesti koottu ateria ja maito ja leipä ja levite.
Jos se olisi kevyt maitoa, leivän voita, perunamuusissa olisi käytetty täysmaitoa ja tuossa kalan sijaan olisikin nauta, sika, jauhelia, pihvi, niin tuo rasvan laatu hyvästä näyttää aika huonolta. Eli kovaa rasvaa on suhteessa liikaa ja rasvan määräkin on tosi korkea. Mutta sitten tehdään hieno säätö sieltä, vaihdetaan kevyt maito rasvattomaan, levite margariiniin, muusissa käytetään kevyt maito täysmaidon sijaan ja pihvi tehdään broilerin jauhelihasta ja sitten vielä lisätään ranskalainen salaattikastike eli pehmeä rasvaa lisää, niin saadaan tuo rasvanlaatu pylväs näyttämään ihan erilaiselta. Kova rasva pienenee ja pehmeä rasvaa tulee riittävästi. Eli vielä kertauksen tästä rasvanlaadusta. Näkyvät kovat rasvat vaihdetaan pehmeiksi rasvoiksi eli öljyiksi, rasiamargariineiksi, pullomargariineiksi ja öljypohjaisia salatinkastikkeita. Näitä käytettäisiin jollain tapaa päivittäin ruoanvalmistuksessa, leivonnassa, leivän päällä. Ja sitten nämä kovat piilorasvat, eli nämä maitovalmisteet, lihavalmisteet, makkarat ja leivonnaiset, käytetään niitä vähemmän tai sitten ne valmistetaan niin, että ne on tehty vähärasvaisemmista vaihtoehdoista tai jopa korvattu tämmöisillä kasirasvapohjaisilla pehmeillä rasvoilla. Eli näitä löytyy lähes jokaisesta tuoteryhmästä tosi hyvin. Ja yksi hyvä keino on myös, että esimerkiksi lihan, rasvaisten lihan ja makkaroiden sijaan suosii kalaa, suosii siipikarjaa, suosii tämmöisiä kasviproteiinituotteita. No sitten kaupassahan auttaa tietenkin se, että siellä on tämä parempi valintamerkki, eli sydänmerkki. Tuolta sydänmerkki.fi-sivulta löytyy näppärästi erilaisia tuotelistoja, että mikä olikaan se jogurtti, jossa on sydänmerkki, tai mikä olikaan se juusto tai levite. Ja sitten lukuisia reseptejä ruoanvalmistusta varten ja leivontaa varten, jossa rasvanlaatu, suolan määrä ja kuitu on terveyttä edistäviä. Eli kannattaa käydä kurkkaamassa sieltä ja tutustua niihin tuotteisiin ja resepteihin. No sitten siirrytään toiseksi viimeiseen faktaan. Paitsi rasvan laadulla, myös monilla muillakin ruokavalinnoilla voidaan vaikuttaa kolesterolipitoisuuteen. Ja tuosta ensimmäisenä on se ruoan kolesteroli. Monesti kysytään meiltä, että onko siellä ruoassa hyvää vai pahaa kolesterolia. No siellä on ainoastaan sitä kolesterolia, joka taas sitten veressä on joko sitä hyvää tai pahaa muun muassa. Eli se ruoan kolesteroli on aina sitä ylimääräistä. Meidän solut pystyy tuottamaan sitä kolesterolia ihan itse omiin tarpeisiinsa, jolloin ruoasta sitä ei tarvita. Ja jos on valtimotauti tai on kohonneet kolesterolipitoisuudet, niin silloin suositellaan tätä tiukempaa kolesterolisuositusta, eli enintään 200 mg vuorokaudessa. Kolesteroliahan on vain eläinkunnan tuotteissa. Tuossa näkyy tuo punaisella merkitty alue, eli ne lihat. Myös kalassa on, makkaroissa, leivonnaisissa, erityisesti maitovalmisteista löytyy kolesterolia. Mutta yksi sellainen keskeinen on tuo kananmuna, ja nimenomaan kananmunan keltuainen yksi kappale sisältää 230, eli se ylittää tavallaan jo tuon päivittäisen suosituksen. Eli joka päivä ei kananmunaa kannata syödä varsinkaan keltuaista, jos kolesteroli on jo koholla. Suosituksena meillä on sellainen keskimäärin kananmunia maksimissaan 3-4 kappaletta viikko. Maksa, katkaravut, äyriäiset, niissä on myös, ja mädissä on runsaasti kolesterolia, ne ei ole ihan jokapäiväisiä ruokia, että mieluummin niitä harvemmin, vaikka niissä tosi vähän rasvaa onkin. Ja maitovalmisteista vähempi rasvaset ja rasvattomat, eli jos tekee jotain rasvan laatumuutoksia, niin samalla pystyy myös vähentämään ruoasta saatavaa kolesterolia. Kuitu on yksi keskeinen kolesterolipitoisuuteen vaikuttava tekijä, ja erityisesti tämmöinen liukoinen kuitu pienentää veren haitallisen LDL-kolesterolin määrää. Ja tämmöinen yksi terveysväite hyväksytty tälle tuotteelle kuin beta-glukaani, jota löytyy runsaasti kaurasta ja ohrasta. Ja tämän hyväksytyn terveysväitteen mukaan niin 3 grammaa päivässä alentaa LDL-kolesterolia merkittävästi. Ja tuo 3 grammaa kertyisi jo 2 desin kaurahiutaleen määrästä tai 4 ruokalusikallisesta kauraleseitä. Käytännössähän tuo tarkoittaa tuo kuitusuositus sitä, että oikeastaan meillä on kaikissa ruoka-aineissa on sekä liukoista että liukenematonta kuitua. Eli tärkeintä on se, että lisää kuidun saantia monista elintarvikelähteistä ja purkataan niitä ihan kohta. Suosituksena naiset saisi vähintään 20 grammaa päivässä kuitua ja miehet vähintään 35 grammaa kuitua. Ja tässä näkyy ne kuidun lähteet, eli kasvikunnan tuotteet käytännössä. Täysjyvä viljavalmisteet, eli valitaan niistä ne kuitupitoisimmat vaihtoehdot, eli leivistä, puuroista, muroista, mysleistä, että käytetään leseitä. Leseet on hyvin kuitupitoisia tuotteita. Valkokasvit, pavut, herneet, linssit muun muassa käyttöön esimerkiksi liharuokien tilalle, niin silloin samalla saa kuitua, että pehmeitä rasvoja.
Marjat, hedelmät ja kasvikset, niiden lisääminen on aina, ja riittävä käyttö on aina hyödyksi ihan kokonaisterveydenkin näkökulmasta. Ja sitten vielä pähkinät ja siemet on hyviä kuidun lähteitä. Kahvi suoritettuna, tämä on tämmöinen erikoistapaus nimenomaan kolesterolin suhteen, eli tämmöisessä suodattamattomassa kahvissa on ainesosia, muun muassa kafestolia ja kahvioli, jotka suurentaa LDL-kolesterolipitoisuutta. Ja näitä suodattamattomia kahvia on muun muassa pannukahvi, espresso, turkkilainen kahvi, mutteripannulla valmistettu kahvi. Ja tässä on tämmöinen suora lineaarinen vaikutus. Mitä enemmän juo, niin sitä suurempi vaikutus LDL-kolesterolipitoisuuteen. Noin 5-6 kahvikupillisen annos päivässä niin vaikuttaa tosi merkitsevästi LDL-kolesterolipitoisuuteen. Kun taas sitten suoritettu kahvi tai pikakahvi, joka on valmistettu suoritusta kahvista ylipäätään, niin se ei vaikuta kolesterolipitoisuuteen. Eli käytännössä, jos pannukahvin vaihtaisi suoritettuun kahviin, niin kolesterolia saisi alennettua sillä. No sitten ihan muutama sana muista ravintotekijöistä. Kalaöljyvalmisteet on aika lailla usein keskeisesti kysytty meiltä, että miten se vaikuttaa kolesterolipitoisuuteen. Niitähän markkinoidaan siihen aika aggressiivisesti, mutta ne valitettavasti ei ole LDL-kolesterolia, mitä ei tämmöisen hyperkolesterolemian hoitoon suositella lainkaan, vaan siis nehän voi jopa nostaa LDL-kolesterolipitoisuutta. Eli aina suositellaan kalaa sellaisenaan. Ja jos kalaöljyvalmisteita käytetään, niin nehän on yleensä käytössä vain hypertriglyseridemiassa ja silloinkin lääkärin ohjeen mukaan. Ja punariisissä tulikin jo äsken kommentti siitä, että ne, vaikka niissä on alentavaa, LDL-kolesterolia alentavaa statiinin kaltaista ainetta, niin niitä ei siltikään voi suositella, koska ne ei ole välttämättä laadukkaita, tehokkaita eikä turvallisia. Sitten vielä viimeinen fakta, eli nämä kasvistanolit ja sterolit tukevat ruokavaliomuutoksia. Eli jos ruokavaliomuutoksilla ei saa riittävää vaikutusta kolesterolipitoisuuteen, niin silloin voi ottaa vielä lisäksi käyttöön näiden muiden lisäksi tämän stanoli- tai sterolituotteen. Nämä toimii, että ne estää kolesterolin imeytymistä ohutsuolesta sekä sen maksan valmistaman kolesterolin että sen, mikä tulee sitten ruoan mukana. Ja tämäkin on lineaarinen vaikutus, eli siinä on 1,5-3 grammaa päivittäinen annostaa LDL-kolesterolia noin 10%, ja suositeltavaa on käyttää tätä optimaalista annosta, jotta saa sen vaikutuksen LDL-kolesteroliin saa niin kuin hyödyksi. Monenlaisia tuotemerkkejä löytyy, joissa on joko kasvistanolia tai kasvisterolia, muun muassa Pesel Proactive, Benecol, keijualentaja, Pirkka Redukol muun muassa. Ja näistä kannattaa suosia ylipäätään tuotteita, joita tavallaan sopii omaan ruokavalioon hyvin, jotka miellyttää ja sitten ylipäätään sopii terveyttä edistävään ruokavalioon. Ne on valmiiksi jo terveyttä edistäviä ja esimerkiksi tämän kolesterolin hoitoon sopivia. Minulla on ihan lyhyt esimerkki vielä tästä, että miten Ritva on saanut omat ruokamuutokset toteutumaan ja miten ne on vaikuttaneet hänen kolesterolipitoisuuksiinsa. Ritva on ihan oikea henkilö, hän on antanut käyttöön näitä tämmöisiä hänen omia ruokavaliokokeilujaan ja niiden vaikutuksia ja haluaa tuoda sitten omalla esimerkillään näitä vaikutuksia esille. Ritvalla on ikä 75 vuotta silloin, kun hän on aloittanut tämän, liikkuu paljon, on normaalipainoinen ja lääkärissä todettiin sitten kohonneet verenrasva-arvot. Eli kokonaiskolesteroli oli hurja 7,4 ja LDL-kolesteroli 8, eli todella korkeassa lukemissa. Ja lääkäri sanoi, että kyllähän sitä voi ruokavaliotakin kokeilla. Ja Ritvahan halusi ensin kokeilla ennen kuin lääkettä lähdettiin kokeilemaan. Ja Ritvalla oli käytössä jo ennestään rasvaton maito. Hän runsaasti kasviksia ja kuitupitoista leipää, mutta sitten tehtiin rasvaremonttia muun muassa. Eli vaihdettiin kovat rasvat pehmeisiin rasvoihin, keijuun, rypsiöljyyn, juustot ja leikkeleet vähempirasvaisiin versioihin. Kuohukermaa Ritva tykkäsi käyttää kahvissa ja ruoanvalmistukseen. Se valittiin tämmöisen ruoanvalmistuskerma sitten siihen tilalle. Hän naposteli mielellään melkein joka ilta sipseillä ja suklaalla ja ne vaihdettiin pähkinöihin, kuivattuihin hedelmiin. Ja kaikki leivonnaiset ja keksit hän valitsi sitten tämmöisenä vähempirasvasena tai pehmeämpi rasva oli sitten niiden leivonnassa käytetty. Ja vielä pannukahvi, suoratin kahvi ja otti siihen vielä Benecol juoman tueksi. Ja tulokset oli tosi hurjat. Eli tuo LDL-kolesteroli tippui 40% ja kokonaiskolesteroli 25% ja jopa HDL-kolesteroli nousi ja triglyceridipitoisuuskin vielä laski.
Eli todella hyvät tulokset saatiin ihan pelkästään ruokavaliomuutoksilla. Ja tässä vielä lyhyt kooste siitä, että miten sillä ruokavaliolla voikaan kolesteroliaan parantaa. Eli monipuolinen terveellinen ruoka, runsaasti kasviksia, marjoja ja hedelmiä, täysjyväviljavalmisteet, leivälle pehmeä margariini, jos käyttää leikkeleitä, niin mielellään entä vähärasvaisena versiona. Tähän voisi lisätä vielä, että lihatuotteiden tai liharuokien tilalla voisi valita useammin esimerkiksi alkukasvituotteita, kasviproteiinituotteita, salattiin öljykastiketta, pähkinöitä, manteleita, siemeniä noin 2 ruokalusikkaa päivässä, eli se on sellainen kouranpohjallinen, kalaa 2-3 kertaa viikossa, maito- ja lihavalmisteet vähärasvaisena ja maksimissaan 3-4 kananmunaa viikossa, kahvi mielellään suoratettuna ja sitten jos nämä ei yksistään vielä, niin sitten näitä kasvistanolia tai sterolia sisältäviä elintarvikkeita voi käyttää ohjeen mukaan. Ja tässä on lista, niin yhdestä voi aloittaa. Se on, mikä ehkä on helpoin itselle ja mistä kannattaa lähteä liikkeelle yksi kerrallaan. Ja muutoksia voi oikeastaan saada jo ihan muutamassa viikossa, kuukaudessa aikaiseksi. Kiitos Tuija. Tämä oli tosi hyvä setti. Me ollaan itse asiassa 50 minuuttia saatu ihan todella, todella paljon asiaa. Ja jos näistä ruoka-asioistakin jää joku... niin kuin meni vähän ohi, ettei muista kaikkia, niin nämä tallennetaan totta kai tämä luento sinne meidän sydän.fi-sivustolle ja sieltä voi katsella vaikka uudestaan valikoimusat sitten. Ja täällä on tullut todella paljon kysymyksiä ja valitettavasti ihan kaikkiin henkilökohtaisuuksiin meneviin kysymyksiin emme pysty vastaamaan, mutta tässä on muutamia esimerkkejä nyt. Ja tämä esitänkin Tuija sulle ensimmäisen näistä, eli että kun sanotaan, että margariini on niin prosessoitua, on huono asia sitten, että sieltä tulee jotain haitallista tilalle. No ei sieltä tule haitallista tilalle, että kyllähän margariini on käytetty jo vuosikymmeniä. Kyllä se olisi tullut jo esille, jos sieltä prosessoitumisen haittoja olisi. Eli sehän on käytännössä... Prosessointihan on sitä, että käsitellään elintarvikkeita ja me käsitellään niitä jopa siis kotikeittiössä, että ne ei ole mitään sen ihmeellisempiä. Ja lisäaineetkin on semmoinen margariinissa on, että niitä löytyy ihan tavallisista elintarvikkeista, esimerkiksi leivinjauheista tai pavuista. Tai... Niin, että siellä ei ole mitään sellaista ainesosaa, ei. Mitä ei olisi muussakin ruoassa. Tai... Ei, mutta tämä on se asia, mikä tulee aika usein esille. Ja jos margariineja ei halua käyttää, niin siinähän oli paljon että mistä sitä pehmeää rasvaa sitten voi saada. Esimerkiksi öljyistä voi käyttää pähkinöitä, että kaikki ei tarvitse käyttää margariinia. Joo, jos näin on. Itse esimerkiksi en käytä margariinia lainkaan, mutta sitten käytän aika paljon rypsiöljyä, oliviöljyä. Ja mä käytän margariinia. Niin, jos sä taas käytän margariinia. Alposta en tiedä sen. Toivottavasti ei oivariini. Ja sitten tässä on toinen asia, mikä liittyy ehkä sekä niin kuin ruokavalioon, että ehkä Alpo voit aloittaa, että jos kysytään, että jos kolesteroli on normaali, triglyceridit on reippaasti koholla. Kuinka vaarallista se on? Ja sitten voidaan ehkä miettiä, mitä sille voi tehdä. Niin. No silloin välttämättä kolesterolikaan ei ole normaali, mutta lähtökohtaisesti, jos nyt on sellainen, joka on nimenomaan siellä se problematiikka triglycerideissä, niin ensimmäinen asia on tietysti katsoa, että se kannattaa toisenkin kerran mitata, jos nyt on sattunut syömään sitä hetkellä jotenkin epäterveellisesti. Sitten siellä voi olla myös painon nousuja tällaista taustalla, mutta sittenhän meillä on ihan aineenvaihdunnallinen tauti, jossa triglycerit on suurentunut. Silloin voi olla, että me selvitään sillä lailla, että hoidetaan niin kuin statiinilla, jolloin sitä LDL lasketaan ja se profiili muuttuu hyväksi, mutta voi olla, että me tarvitaan ihan oma lääke siihen. Eli asian kannattaa niin kuin kiinnittää huomioon. Kyllä joo, että kyllä se kohonnut triglyceridikin on vaarallista. Kyllä. Että niin nähdään esimerkiksi haimatulehduksia, että jos on todella, todella korkea triglyceridi. Ja painonhallinta on niin kuin ruokapuolella siinä niin kuin se ykkönen, että energian saanti. Joo, ja sitten tietenkin alkoholin käytön vähentäminen, paino. Ja sitten tietenkin just tämä sokerin käytön, ehkä se tarkkailla sitä valkoisten viljatuotteiden korvaaminen sitten mielellään tämmöisellä kuitupitoisella, niin niillä voi olla jonkinlaista apua. Ja kala kannattaa muistaa kanssa. Niinpä juuri, joo. Ja tosiaankin niin sit kysytään näistä kauramaidoista ja soijaa ja kauramaitojen rasva- ja kolesterolimääristä. Osaathan sä sanoa, mutta mitä sanoisit näistä? Joo, siis näistä kahviin tarkoitetuissa esimerkiksi maidoissa, kauramaito, soijamaito, niin niissä on hyvä rasvanlaatu, vaikka niissä on enemmän kuin semmoista vasta kevyt maidossa tai muuta, mutta rasvanlaatu on erinomainen kyllä.
Juuri näin. No sitten on näistä lääkityksistä toki se, että nämä kysymykset askarruttaa monia, se on niin kuin ihan ymmärrettävää, että statiineistakin tosiaan tulee tosi paljon kirjoitetaan, mikä on ihan hyväkin asia, ja sitten kysytään, että lisääkö kolesterolilääke aivoveren riskiä. Alpo, voit ehkä siihen. No lähtökohtaisesti se on ollut tuon tapainen kysymysasettelu, erityisesti kun meillä on erilaisia aivotapahtumia, jotka osa on sitten tämmöisiä niin kuin sanotaan hemoraagisia eli vuotavia. Mutta kyllä se konsensus on mennyt siihen suuntaan, että niin tällainen ei kuitenkaan olisi todellista, että olisi pohjalla siinä suhteessa. Joo, ja sama sitten kysytään tästä diabetesriskistä, niin tästähän on vähän suuntaan. Itse suomalaisessa tutkimuksessa itäsuomalaisilla miehillä, jossa havaittiin, että statiinin käyttäjillä oli vähän useammin diabetesta, mutta sitten kun katsoo niitä ihmisiä, nehän on henkilöitä, joilla on vähän vatsakkuutta ja näin, että se on niin kuin diabetesvaara joka tapauksessa. Kyllä tällä hetkellä ajatellaan, että nämä statiinihoidon hyödyt ylittää moninkertaisesti sen diabetesvaaran. Joo, ehdottomasti noin. Ja semmoinen entiteetti, että vähän eri lailla kuin normaaliväestössä, niin FH-taudissa tätä ei ole. Se on hyvänä uutisena. Okei, just näin. Hyvä. Sitten kysyttiin, että jos tosiaankin niin, kolesterolilääkevalikoimasta ei löydy sopivaa lääkettä, niin mitä pitäisi tehdä? Niin tämä on tosiaan tämä, jos kolesterolilääkevalikoimalla tarkoitetaan tässä statiineja, joita oli siis se 6 vaihtoehtoa, niin toki sitten aina, vaikka olisi lääkityskin, niin nämä ruokavaliohan on siellä aina mukana. Että niitä, vaikka olisi lääkitys, niin se ei vapauta näistä ruokavalioasioista ja sitten nämä terveysvaikutteiset elintarvikkeet, nämä, mitkä oli se fakta numero 10, mitä esittelit lopussa, niin se aina, vaikka on statiinilääke, niin niitäkin saa käyttää ja näin. Sitten meillä on uusia lääkkeitä, on näitä pitkittäviä. Ehkä Alpo voit kommentoida näistä. Niin, ja sanotaan, että etsettipimi on niin kuin semmoisena niin kuin lääkkeenä, että mä aika harvoin, en muista yhtään tapausta, että se ei olisi sit sopinut. Tosin Joo. Se ei ole yhtä tehokas kuin statiini, mutta on potilaita, jolla se on pelkästään. Ja sitten nämä uudet lääkkeet, niin ne on tullut korvaajiksi siinä mielessä niille, joilla on vakava riski ja tarvitaan kumminkin hoitoa. Et kyllä löytyy sitten kuitenkin. Joo, juuri näin. Etsetimipiikin, sekin on jo pitkään ollut käytössä, siinä löytyy geneeriset valmisteet, nämähän on hyvin halpoja. Etsetimi, kun taas nämä uudemmat pistettävät lääkkeet on huomattavasti kalliimpia, ne on hyvin tyyriitä. Mm. Niissä on tietyt korvattavuudet, että jos on esimerkiksi sepelvaltimotautipotilas, vaikka ohitusleikattu henkilö ja tosiaan statiini ei jostain syystä sovi tai ei ole riittävä, niin sitten voi tällaisia lääkkeitä sitten tosiaankin aloittaa. Tosi uusia, mutta on jo muutamia potilaita, jotka näitä lääkkeitä käyttää. No sitten lopuksi vielä täällä oli kysymys, että jos on niin kuin todettu esimerkiksi kaulavaltimossa jo ahtaama 70%, joka tarkoittaa sitä, että sitä suonen sisäosasta on jo niin kuin 70% ahtaama, kun se on 30% väylää ja LDL on 2,6. Ja mehän haluttiin, että kun on valtimotauti, niin se pitäisi olla niin kuin todella mielellään niin matala kuin mahdollista. Niin voiko ahtaaman vähentämiseksi tehdä jotain, niin kyllä ilman muuta niin kun, suosittelen tässä kohtaa, että pitäisi olla lääkehoito. Ja näitä pistelääkkeitä tutkittu, niin siellähän on LDL-kolesterolit saatu hyvinkin matalalle, niin kuin tuonne 0,5, jopa vieläkin alemmaksi ilman mitään haittoja. Ja silloin, kun päästään sinne reilusti alle 1, niin kyllähän siellä ahtaumissakin tapahtuu jotain, vai mitä Alpo? Niin, meillä on niin kuin näyttää, näihinhän nämä perustuu, tämä, että mennään alaspäin koko ajan siinä LDL:ssä, että on mahdollista, että ikään kuin mennäänkin toiseen suuntaan ja saadaan sitä suonta niin kuin auki. Mutta hidastahan se on ja tarvitsee todella tehokas hoito, että monta kertaa sellainen niin kuin puolitiehen jäänyt, niin epäilenpä, että siinä ei se prosessi jää kyllä tapahtumaan. Joo, nimenomaan, mutta tosiaan, että jos oikein matalalle saataisiin, niin voi olla vähän toivoa, että ne olemassa on, ahtaumat voisi lähteä pienemään. Silloin puhutaan hyvin matalista LDL-tasoista. Hienoa. Meillä on ollut aivan mahtava yleisö, vaikka emme teitä nähneet livenä, niin voimme kuvitella teidät kaikki sinne, ja tänne on tullut paljon ihanaa palautetta. Aika on nyt täysi.
Ja tosiaankin tämä luento on jälkikäteenkin vielä katsottavana sitten sydän.fi meidän nettisivuilla. Kiitos oikein paljon.